on meneillään semmonen, että ajetaan tää tie ihan tonne niin ylös kuin päästään ja sitten jätetään rinkat sinne, viedään auto alas ja kävellään taas ulos, eiku ylös. No ei tästä lähtisi, haluaisi lähteä enää pyörimään tonne. Vettä alkoi sataa, joo. Ajettiin auto tänne niin ylös kuin saatiin ja nyt sitten lähdetään Rapohyttaa kohti tonne ylös. Rinkat on kohta. No hei, millä mielellä? Nyt ollaan jo Kohtalaisilla mielillä. 500 metrissä ihan ilmaiseksi. Niin. No, jos saa vähän korjata, niin tää nyt olisi suurin piirtein 600 metriä tää lähtökohta. No niin, ilmaisia metrejä. Tuonne kilometriin. Ja Juha, otetaan sitten vaikeampi reitti heti yläkautta. Ei, tää on helppo reitti. Toi näytti niin pahalta, niin sen takia me valitaan toi reitti. Joo. Kertokaas nyt missä me ollaan ja mitä tehdään. Maanantai-päivä, 5 päivän vaellus alkamassa, 4 telttayötä. Tosta mennään vuorien yli ja etsitään illaksi telttapaikka. Ei sada vielä, piti sataa, mutta pitää olla kovasti puhua, että tuulen yli pystyy. Täällä tuulee niin kovasti. Se oli Vesan näkemys tuulesta. Se ei onnistunut, se on eri asia. Niin, täällä 100 metrissä siis korjaa. Tässä nyt ensimmäisen päivän selostus. Ollaan tultu tätä yläkautta täältä Rapohyttan kautta ja koko päivä satanut vettä ja kova tuuli. No Juha, sulla on ollut helppoa vai? No nyt tää helpottaa. Jos katsoo tonne päin, niin aurinko kohta rupeaa paistaa. Siellä on meidän tuleva telttapaikka. Että tuolla on noita huippuja, noita horneja, noita piikkejä. Pitäis huomenna mennä noita vallottelemaan sitten, joo. Hyvä fiilis. Ei mitään. Mä olin kyllä tosi väsynyt, mä olin ihan uupunut tossa ylämäessä, mutta sitten tuli se hieno luksushotelli, niin päästiin sinne vajan taakse ruokaa tekemään, niin se oli pelastus. Nyt toi taas menee hyvin ja alamäkeä loppupäivä. Mites Jukka, sulla kameran kanssa joku huoli? No joo, mutta sä ootkin kuvannut ahkerasti tähän myös. Tuoltahan pääsee tuolta leveästä kohdasta aika hyvin ylitse. Aika jännä paikka. Oli sen verran syvää, että ei päässyt kengillä tosta. No niin, pieni jalkakylpy sitten. Vettä sataa koko ajan lisää. Nämä ylitykset tulee vaikeammaksi päivä päivältä. No niin, hyvin meni, oli kylmää. Ei näitä enää tässä iässä jaksa tehdä. Ai, onks voittajaolo? No en mä tiedä, mä mieluummin menisin kengillä näitä. Karavaanihan kulkee ja nyt on ensimmäinen teltta-aamu. Oli vähän kosteita, sato vettä, hirveitä vesimyrskyjä tuli ja kovia puuskia koko yön. Ja Jukala teltta romahti päälle, kun sieltä narut irtosi. Oli Jukala, ei Vesa. Siis Jukala, niin.
Jukan telttaa koko ajan. Tehtiin jo puurot ja kahvit. Tietysti täällä sisätiloissa. Ja nyt Hawaii-pataa keitellään tuohon. Laitetaan noihin retkiruokatermospulloihin ja sitten yritetään ehkä lähteä tonne jäätikköä katsomaan. Tää on ollut vähän tämmöstä sisälomailua nyt tää päivä. Nyt lähdetään sitten päiväretkelle. Tonne eteenpäin pitäisi päästä, mutta on vähän jyrkkä toi seinä tossa, että mistä pääsee? Aha, vihreätä ramppia sitten ylös. Kaupunkilaispoika täällä erämaassa vaeltaa sateenvarjon kanssa. No Vesa, miksi sulla on sateenvarjo täällä? Kannatti ottaa, kyllä nyt tuli tarpeeseen. Kivi on lyöty halki. Nyt alkaa tämmönen kanjo. Ei päästy sieltä kanjonista läpi, siellä nousi seinät pystyyn molemmin puolin ja oli vettä välissä. Niin tuoltahan olisi voinut päästä noiden tunneleiden alta. Siellä olisi hyvät tommoset jalankulkutunnelit. No, ei parane siitä kyllä mennä. Mutta tuolta voidaan päästä. No niin, tää jäätikkopolku, niin ei oo aina ihan helppoa sitä päästä. Ehkä ei ihan kaikista helpointa jäätikkopolku. Juha lähti koittaa alareittiä, mutta tuolta oli helppo tulla, mutta me tultiin sitten Jukan kanssa tuolta noin. Juha on nyt kyllä pikkusen pulassa, kohta se liukuu tonne alas. Oh-oh. Oh-oh. Aikamoista draamaa siellä, kun ei vaan sattus mitään. Jes. Hyvä Juha. Pistä se nyt jo reppuun, hei hyvä mies. Selvittiin. Jes. No joo, Juhakin nyt hoksas, että yläreitti on parempi.
Siellähän se olisi se jäätikkö. Juha haluaisi ottaa muistoksi sieltä palan jäätä, mutta en mä tiedä. Miten me muka päästä sinne? Tostako muka? No niin, onks tää sitten joku oikotie täältä lumen alta? Hei, mehän taidetaan päästä jäätikön reunalle. No hei, miltä se nyt tuntuu olla päästy tähän Mount Everestin juurelle? Ihan hieno fiilis. Jäätikkökengät vaan jalkaa ja tosta ylös. Noi kimpaleetkin on tommosia melkein henkilöauton kokoisia. Jääluola. Uskaltaiskohan mennä tonne kovin kauas? Hei! 1000 vuotta vanhaa jäätä. No vähintään. Oliko se tavoite, että päästään koskettelemaan tätä jäätikköä? Aina huippua. No niin, kosketelkaa. Sieltä niin, high fiveit heti. Mä saan elämyksiä jäätiköstä. Ootko sä ennen ollut jäätikön reunalla? Oon mä kerran, mutta en mä muista enää. Me ei olla kyllä ikinä. Oot sä Jukka ollut? Jukka ei oo ikinä ollut tämmösessä. Tää on meidän eka kerta, kun päästään näin upea jäätikön reunalle. Sehän jatkuisi tonne vaikka loputtomiin. Siis tää on pikkuosa, se isompi on vielä takana. Paljon isompi. Niin, siellä on niinku... Onks tää Norjan toiseksi suurin jäätikkö? Pieni. Se on ihan helppo mennä. Hei, muuten nyt... Mä oon lukenut netistä, että sinne... Tajusin vasta, että... Siinä on nettikertomuksia, että sinne pääsee. Toi mikä on tossa edessä. Joo. Toi on Pohjois-Norjan korkein vuori. 1930 jotain vai 50. Oxgolden tai joku semmonen. Onks toi se Horni tuolla oikealla sitten, joka on toiseksi korkein? Niin taitaa varmaan olla. Ui vitsi, nyt me nähtiin ne kuitenkin. On nämä vuoristoseikkailut joskus vähän hieman haastavia. Varsinkin kun iso mies tulee alas, niin eihän se nyt kuvassa pahalta. Sinne jonnekin pitäisi sitten painaa. Pari tuntia aikaa, jos sitäkään. Tuolla jyrkällä seisottiin, ei päässyt alas. Mutta ehkä tuolta pääsis. Just joo. No niin, nythän se kävi niin, että umpikuja tuli. Tuolla on pystysuora seinä. Laskeuduttiin aika lailla.
Ja mitä, oliko siellä? Mitä? Voi vitsi. No hei, sit meidän pitää yrittää tonne noin. Mitä tuolla missä? Niin. Nyt Juha on taas tuolla liukkaalla pinnalla. Oi vitsi, kun me ei löydetä tietä alas. Älä putoo! Siis tuolta varmaan. Tuolta. Siinä on nyt liukas kallio ja aikamoinen pudotus tonne järveen. Huhhuh. Se on sit ruokatauko. Hei, tuolla on nyt se Tunturihotelli. Tai joku stuuga, niin se on. Niin. Juha lupas meille kahvit ja pullat luottokortilla, jos se on auki. Nyt on aika hyvä polku, tästä mä tykkään. Lähdettiin takaspäin telttaa kohti, niin otettiin alkumatka tämmöstä tietä pitkin. Se loppuu kohta. Ruokaa. Aha, joko kiehuu. No ei vielä, kun vasta alku. Kevyt retkeilijä. Eihän sulla ole sulla on noin vähän noita vehkeitä, niin miten sä noola syöt? Kokonaisuus tämä keitin ja poltin ja kattila painaa noin 220 vai 210 grammaa. Ei paljon paina. On vaikea kommentoida. Nyt otin kahvipannu ihan sitä varten, että saadaan tää otos tosta, kun se vaahtoilee tuolla. Aurinko paistaa näin 3 vesisateisen päivän jälkeen. Noustu pari tuntia ja komietaa. Tossa on se meidän tavoite tonni 800, mutta ei tällä onnistu. Vielä olisi matkaa vähän ja hapottaa vähän, mutta... Pikku hapotus, mutta huippu korvaa sen kaiken tän väsymyksen, mikä niin, tässä kun me nähdään toi huippu. Niin. näihin kuviin, näihin tunnemme. Se on vähän... No, miltä nyt tuntuu? Klassinen kysymys. Tämä päivä kruunaa ihan kaiken. Tätä varten tänne on tultu, ajettu 1400 kilometriä. Aurinko paistaa, hienot puuteririnteet ja Jotain sieltä kohta alkaa näkymään. Mutta mitä? Siellä on vihreä järvi.
Ollaan varmaan ensimmäiset ihmiset täällä ikinä. Nimeän sinut järven Smaragdilammeksi. Joo, tuolla oli kivi. No niin, välitavoite saavutettu. Tämmönen kristallijärvi. Ja sitten tuolla on päätavoite. Nyt kyllä melkein tekis mieli mennä uimaan tohon. Tai siis mieli kyllä tekis, mutta se ei nyt tämän päivän ohjelmaan oikein istu. Jukka, hei nyt mihin tää menee topeissa? Tää on aika eeppinen paikka syödä. Varmaan top 5. Menee muuten top 5 aivan heittämällä. Kerro, miltä tuntuu? Ollaan nyt noustu 200 metriä. Paljon olisi edessä vielä. Eikä yhtään väsytä. No vähän, mutta ei se haittaa vaan vähän. Noniin, sieltä se tuli. Tullaan taas yhdelle kuuluisalle jäätikölle. Oikastaan täältä tunnelista. Vähän siinä, että se tulee kiinni päälle, se romahtaa. Älä varo, että osu siihen ylös. Niin, sitä mä just mietin, että se riittää kengettä tänne. Tuossa on ihan yläpuolella kiviä, että jos se romahtaa, niin saat... No niin, sieltä oli hyvä oikasta. Joo, tule perässä. Oi vitsi. Juha yrittää mennä tosta jyrkästä ja jos vähänkin mokaa, niin... Ei vitsi, riskejä otetaan. Tosta mä en kyllä tuu. Vuorikauris Jukka menee tuolla niinku... Tonne mukaan pitäis mennä. Ai vitsi. Tää oli nyt sitten huippupiste, mihin päästiin. Onneksi pääsee tosta tonne laaksoon alas. Hyvät maisemat. Eikö sulla ollut niinku yhtään niinku... No, päästiinpä vähän maisemille tänne. Pelottavaa? Ei juurikaan. No. Me tietysti tultiin tuolta reunasta, missä oli kaikista jyrkin kohta. Tapamme mukaan. Päätetään varmaan keskeyttää. No nyt pieni evästauko sitten tässä ja mietitään vähän, että mitäs tehdään. Lähdetäänkö tonne? Tosta nyt olisi helppo mennä vähän matkaa ylöspäin. Että ei mitään jakoa sinne huipulle. Siellä on vielä kilometri tolkulla ylämäkeen. Tää on päivän hienoin hetki. Hyvää purukahvia vielä. No niin, nyt lähdetään kävelemään tuonne teltalle päin. Ilta-auringossa. Tämä oli viimeinen päiväretkipäivä. Hieno päivä tuli, aurinko paistoi eikä tuullut. Tosin pikkasen täällä on aika kylmä ilma, mutta aivan loistava päivä tuli.
katsoa vähän. Kohta menee aurinko vuoren taakse. On kyllä hieno toi iltavalossa. Syödään ulkona. Jaha, onks tänään viimeisen illan ruoka? Joo. Missä se keitti on? No katon just, missä se. Nyt ei aurinko enää paikka. En tiedä. Voi olla, että me syödään sisätiloissa. Sitten on kaipataa. Niin, että mitä syödään? No, jotain pataa, hyvää pataa. Niin, mitä pataa sitten, kenen pataa syödään ja mitä pataa? No saat päättää. No niin, jotain pataa sitten. Hyvät aamupalat syötiin, kahvit juotiin. Jotta taitaa olla lähtöpäivä tänään. No, onks hyvä lähtömieli? Mikä mieli? No ihan 5/5. Mä arvasin, että sieltä tulee joku kuva. No niin, hyvin arvattu. Sulla on noin kevyet vehkeet, että sä saat Joo, ei tässä paljon nokka. helposti pakattua. Nokka vuotaa. Eli tänään päästään sitten siviilisäätyyn takas. Joo. Sellaista. Ihan hyvä reissu. Vielä viimeinen päivä, mutta sehän menee. Joo, eilen. No, että tämä on siitä vuodesta 65 valtanut täällä, että kyllä mä tunnen nämä paikat ja mä oon niin käynyt täällä. Niin, ja sieltä on ihan hienoja paikkoja, nämä on kyllä ihan hyvin tää meni tää matka, ettei tässä mitään ongelmaa. Näihin kuvia, näihin kuvia. Mä olin katsomina, että se tuolla menee. Meneekö se Ai sä kävit jo. Mistä polku menee? Tuolla. Ei se siinä joen pohjallakaan. Näytä tietä. Mutta siis meneekö se tuosta kallioiden päältä? Tuolla vasemmalla. Tätä kanjonia sit seuraillaan. Aurinko alkoi taas paistaa. Tässä tulee ihan lämmin. Tulee kuuma. Nyt teema vaihtui. Päästiin tänne pusikoihin kerrankin. Oi ihanaa. Jouduttiin karikkoon. Ärsyttävän liukkaita kiviä on noin tummat. Just sato äsken. Vesa sanoo, että mitä väliä. Tässä nyt sitten leväytettiin koko pakka tähän puron varteen ja tehdään Italian pataa. No Juha, viimeinen ruoka vaelluksella. Mikä on meny? Naudanliha entrecot. Okei. Chateaubriand. Mutta ehkä se on sittenkin formakkio ja No. soijarouhetta ja hyvät leipäeväät. Kaikki syödään pois. Nyt ei jätetä mitään. Aika massiivisia kiviä tuollakin. Siellä on joku luola. Kaverit lähti sinne.
Auto lähestyy, tie näkyy tuolla edessä. Siinä on kylttejä. Saavutaan tielle. Oli hikinen tää loppu. Aurinko alkoi paistaa. Hei, 5 päivän vaellus on päätepisteessä. Ohoja. Niin, eli nyt lähdetään. Mikä on nyt suunnitelma? Autolle 2,7 kilometriä. Kävellään tuota tietä pitkin. Jep. Siitä löytyy potku. No niin, vielä 1 kilsa. Joo. Joo. Okei, nyt sitten tää 5 päivän vaellus on ihan niinku suihkua vailla valmis ja ajellaan tässä. Rinkat pitäisi löytää tuolta jostakin tien varresta.